Kiitoksia. Ensinnä korostan, että en edusta Greenpeacea, vaan fysiikan lakeja. Mä menen tänne eduskuntatalon portaille puhumaan, niin luotot ei näy kuvissa. Koska mulla on semmoista materiaalia, joka lopettaa ydinvoiman käytön. On paljastunut, että sieltä kulkeutuu säteily atomien ytimissä. Fysikaalinen ilmiö, jota ei pitänyt olla olemassa. Se on vielä 70-luvun fysiikan kirjoissa, mutta ei sen jälkeen, kun ydinvoimaa ruvettiin käyttää. Ja tämä on myöntänyt Fennovoiman ydintekniikka vastaava. Video on YouTubessa, sen voi kaikki itse todeta. Mitä kaikkia salaisuuksia ydinvoimatekniikalla onkaan vielä piilossa. Kiitos, ja voin paljastaa, että taustasäteily on kasvamassa juuri näiden mekanismien ansiosta, ja sen voi todeta myös itse, koska taivas alkaa muuttua vaaleanpunaisemmaksi. Siitä näette, puhunko paskaa vai en. Joten kun jouluna alkaa olla aika psykedeelliset näkymät, niin tiedätte, miten ydinvoima uhkaa meitä. Lopetetaan se! Mulla on tämmönen huuto, täällä on niin hiljaista, että ne, jotka pystyy omaksumaan tämän asian heti, ja on ehkä kuullut sen, tajuaa tämän, niin voi toistaa, kuinka ydinvoima kusee! Taustasäteily nousee! Ydinvoima kusee! Taustasäteily nousee! Ydinvoima kusee! Taustasäteily nousee! Ydinvoima kusee! Taustasäteily nousee! Alas paskahallu! Jees, kiitos Vesa! Ei tiedetä, ja jokainen joka sanoo, että tiedetään mistä se johtuu, niin käyttää sitä asiaa lasten syöpiä hyväkseen tavalla, jota ei voi hyväksyä. Mutta kyllä se nostaa sen kysymyksen, että onko meillä joku sellainen aukko tiedossa säteilyterveydestä, jota ei nopeasti pystytä paikkaamaan. Aloitetaan toi performanssi.